Tarttis taas kerran koittaa nykyään serkkuni omistukseen kuuluvaa 16 venttiilisellä ruiskutekniikalla varustettua kotimaisen ruotsalaista kyrpäjyrää leimalle. Ja taaskaan ei löytynyt oikeastaan mitään muuta kummempaa valmiiksi tiedossa, vaikka tämä pakoputki on irti poikki, mutta se ei ole hirvittävä ongelma. Täältä se nyt vaan vähän rupeaa pikkuhiljaa olemaan, että kun täälläkin on nyt jo kertaalle joku vetaritunnelin pohjat hitsannut, mutta se ei ole mennyt ihan nyt tälläin putkeen, että nyt joutuu vähän hitsaa vanhan paikan viereen lisää. Ja sit tää rupeaa tää takaosasto olemaan vähän niinku tämmöstä, että ihan ei oo enää niinku viimeisen päälle uuden kaupungin pelti pintaansa pitänyt, että kohtalaisen nyt suoria kohtia kyllä ei siinä mitään, mutta oma vaivansa kumminkin. Ei se. Siellä on nyt 390 000 mittarissa, niin ei se nyt ihan enää uusi ole. Jotain joutuu välillä tekemään, valitettavasti. Öljy se nyt kusee ihan normaalisti tosiaan, ja muuten niin kuin on tällainen semmoinen kuin nyt saampi yleensä on. Sähkövika on sen verran, että tässä katsoo, kun kumpikaan takajarruvalo ei toimi, mutta lisäjarruvalo toimii, että ei oikein voi olla katkaisia vikaa, että pakko olla käytännössä johdoissa tai kannoissa jotain, mutta kun maaviankin mä oon tästä kertaalleen korjannut, niin täytyy ihmetellä, että mistä se mahtaa johtuu. Polttimot näytti olevan ehejä. Kai se siitä taas vuodeksi eteenpäin.